Sori. Mä oon myöhässä. Mikä pössi? Joulupukki ratsastaa vihreällä langalla. Joulupukki ratsastaa vihreällä langalla. Okei. Niin miten käittää? Mikä ratsastaa? Joulupukki, mitä sä nyt sekoilet? Ei kun mä vaan varmistin. Joulupukki. Tämä selvä. Hillopurkin kansi avautuu. Mitä sä täällä teet? Sun pitää pysyä tuolla ja varmistaa, ettei hirvikärpäset ole niskassa. Hirvikärpäset. Ai niin, se tarkoitti poliiseja. Anteeksi. Saitko koiran mukaan lenkille? Siis minä? Mitä? Saitko koiran mukaan? Mä oon allerginen. Ei kun koira! Niin sä tarkoitit koiraa, joo. On mulla täällä koira. Vielä! Just se oli. Nyt tarkkana. Juustokakku siirtyy keltaisella juutsenella 3 minuutin sisällä. Juustokakku varmistettu. Pitäisikö... Käydäänkö he Jarmo nää koodit vielä kerran? Ei nimiä. Mä oon leipuri. Ai niin, sori. Leipuri. Ja onks Pete sitten... Sori, siis tämä pitkä kaveri tuolla jonon toisessa reunassa, niin onks... Mikäs... Oliks hän se joulupukki? Silakka ja hampusi. Mikä sua vaivaa? Oot sä ihan pihalla? Ei, kun näitä versioita on vaan ollut niin monia, niin mä vaan, että ollaan samoissa. Homma selvä lääkäri, leipuri. Kohta hiiva on kohonnut tarpeeksi. Onks uuni lämmin? Minuutti. Poni, onko tallissa siivottu? Poni, onko tallissa siivottu? Poni! Ai mä oon poni. Joo, sori. Tallissa on ihan siivottu. Talli on putsis clean. Siis jos tallilla tarkoitetaan mun kämppää. Joutsen valmiina vappuun. Taivaanranta sees. Joulu varmistettu. Hillopurkin kansi sovitusti kiinni. Koiraa ikävä. Ja koira tulossa! Koiraa vasta ikävä. Kun hamppari sano koira. Hampuusi sano koira. Näkikö kukaan? Leipuri. 0 kiikaria. Suklaanappeja näyteikkunassa, konditoria on auki. Ja koiraa päästetään auki! Konditoria, ei koira! Mikä sua vaivaa? Miten sä et nyt muka muista yhtään mitään? Kyllä mä muistan. Älkääs nyt jätkät. No tietysti, kun jotain näitä juttuja sovittiin, niin siinä oli se sikainfluenssa-homma kuumimmillaan. Ja mun on pakko nyt sanoa, että te pärskitte kaikki niin hirveästi, kun te kiihdytte. Ja en mä nyt halua loukata ketään, mutta tietysti mä yritin vältellä vähän. Nykyäänhän mulla on rokotukset, että... Konditoria suljettu. Taivaanranta sees. Joulupukin aika saada oma hillopurkki auki. Hillopurkkia ei saada enää toimitettua joulupukille. Jos joulupukki pääsee konditoria, hillopurkki on mahdollista saada auki. No, mutta eikö keltaisen joutsenen pitänyt mennä ensin? Ei, kun keltainen joutsen on matkalla vihreälle langalle. Kenellä se hillopurkki on nyt? Putkimiehellä. Mä nyt vaan varmistan, että enhän mä oo taskurapu tai putkimies. Vai ei mulla mitään hillopurkkia olisi ollut. Kuka nyt sekoilee? Taskurapun piti olla metsässä poimimassa kukkia. Putkimies kävi eilen naapurissa hakemassa sen hillopurkin. Niin, mutta ei tätä hillopurkkia. Ja mitä sä sitä paitsi tarkoitat hillopurkilla? Eiks me vaan odoteta, että se tulee sen rahalähetyksen kanssa ja napataan se tossa tuulikaapissa? No ei tässä ole mitään järkeä, kun kukaan ei tiedä, mistä täällä puhutaan. Kaikki tietää, tässä on vaan tullut sekaannus hillopurkin kanssa. No mikä se hillopurkki on? Ai niin, pommi. Totta kai pommi. Onko paikalla lääkäri? Minä olen lääkäri!
sanoit pommi, se on mun merkki. Toi sanoi lääkäri, se on mun merkki. Ei, kun teidän merkki on pommi on asetettu koirat haukkumaan. Ja koirathan haukkuu! No ei sitä asetta. Ei kun koiraa. Raatoinen on matkalla. Ei kun... Vappupallottoni on vauvalla. Mitä tehdään? No, okei. Huomenna uudestaan. Silloin kun karvattoman hopealusikan voitonmarssi alkaa. Ja jos Hubert on tatamilla, niin lappakappa huudetaan ilmoille Raakkelin takana. Onko ok? Hei, onks me huomennakin poni? Eiks mä vois olla